saatiin hiljennystehtävä tuommoiseen rivitaloon, missä jostakin asunnosta kuuluu vähän meteliä ja ääntä, mikä häiritsee naapuria, niin mennään katsoa, mikä siellä on homman nimi. Tämä on ilmeisesti ollut toistuvaa ja tämä naapuri on käynyt siitä huomauttamassa, mutta ei ole tepsinyt sitten. Nyt ihmiset on enemmän kotona koronan aikana ja kyllä tämä tilanne varmaan ihmisiä alkaa pikkuhiljaa ahdistaa ja otetaan ehkä vähän alkoa enemmän ja sinne kotiin tulee sitten niitä häiriöitä ja meteliä ja sitä kautta poliisi kutsutaan paikalle. Mentiin rappukäytävään kuulostelemaan ja ei sieltä asunnosta ihmeemmin meteliä kuulunut. Soitettiin sitten ovikelloa ja sieltä tuli mieshenkilö ovelle vastaan aika vähissä vaatteissa. Tiedusteltiin, että onko siellä jotain tilannetta päällä, että meteliä on kuulunut häiritsevästi naapureihin. Niin kuin asunnot aina siinä sitten tarkastetaan, kun paikalla kerran ollaan ja siellä oli sitten toinen osapuoli makuuhuoneessa sängyssä ja aika äkkiä sitten kävi selville, että ei siellä mitään ainakaan riitelyä ollut. Ei uskoisi. Joo. Sen verran asetelma oli kyllä semmoinen, että siellä oltiin vähintäänkin aikomassa alkaa harrastamaan. Niin. Seksiä. Sitäpä juuri. Ja me mentiin keskeyttää sekin. Joo. Joutuvat aloittaa alusta. Niin. Nainen innostui, miehellä vähän lopa. Joo. Tämä poliisi on kyllä paha. Joo. Tiedä siitä, oliko jonkunlainen kateellisuuden siemen naapurissa sitten, että oli partion paikalle soittanut.